Antaa tulla vaan. Kato ensin vähän save pointtia, päästä mä kuolema. Huhhuh. RPG? Ei mun mitään RPGtä täällä. Kuoleks se? Ei, on se vielä osa. Ai kuole! Wow, mihinkään sut ammutaan oikein? Tonne. Noi, hyvin kuole, ei mitään. Yritetään koko ajan, ei! Tää liikkuu tää auto edes takaisin, vaikea keskittyä, että mihin tähtää menee. Noniin, helikopterikin seuraa. Wow. Vähän helpommin sanottu kuin tehty. Ui hemme. Se meni aika hyvin. Tuossa! Fire on that high, koko ajan yritetään. Tohon ei muka tehonnu vai? Mitä? Onks se omi? Hän on omi. Ei tuo vieläkään tuo haindi tuohon. Hyvä läks pois. Oh no! Ei! Ei! Helvetti! Mihin me liiku? Ai! Ei, ne puto! Auta Captain Price! Mä kuolen muuten! Äkki karkuu. Nyt ollaan pikkusessa kusessa kyllä. Pikkusessa kusessa. Täällä on porukkaa silloin, mikä kerkki, ja mun pitäis pysyä hengis vielä. Ja sieltä tulee lisää. Ai jumalauta. Vähän nadee sinne valittes yli. Noin, noin. Mistä saa posta tulee kutiin? Muutama RPG palanen suoraan niskaan. Älkää tulko tänne päin, pysykää siellä etällä. Ei oo mitään tarvetta kebabille tänään. Oi! It's bloody good to hear from you, mate. 3 minutes. Se on vähän liikaa kyllä se 3 minutes. Oi, se tulee hinti taas! Mitä toi tänne tulittaa toi hinti? Hepistä. Ai! Auta minuun riksi! Ei ku kiksi, ei ku mikä sä oot, käässi. Ei! Älä nyt tappaa minuun. Mulla on perhe ja kaikki. Älä nyt jumalauta petä minuun. Mun hiire ei pysty kääntyä mihinkään. Hei! No niin, hengitet aika syvää. Ei, no. Riksi, kiksi, eku, käsi, no. No. Captain Pricekin sanoi hän osumaan. Aika dramaattiseen kohtaan jäi. Ja siinä on Sakaev, yksikätinen mulkku. Ei! Omi kuolee. Et tuu tänne päin. No, hyvä. Nytten Sinti läks kokonaan palaseksi. Sieltä tulee niitä meidän omiin vissi. Jep. Tapas se Price. Ammu sitä Sakajevia. Ammutaan sit ite. Nahahaha, kaikki kuoli. Kaikki kuoli.
Ottakaa mut ylös täältä. Ja kaikki päättyi onnellisesti. Aivan loistavasti. Kysymys kuuluu, miksi Sakaevi tuli tähän sillalle kattelemaan ruumiita. No enpä tiedä. Kuolepa kumminkin. Sieltä tulee meidän venäläisammustajat. You look like shit. Kyllä. Olen varmasti kunnossa tämän jälkeen. Hei, Captain Price on kuollut. Kuinka dramaattista. Nyt saako hakkaa sitä ja... Tämä peli on ilmeisesti sitten tässä. Jep. Kokonaisuudessa aika hemmetin vaikea peli, vaikka tämä nyt oli Hardnellille vaikeasta olla pelattu, mutta siitä huolimatta aika järkyttävä hankala. Ja en todellakaan kerännyt kaikki niitä enemintellejä, niitä oli 25 vissiin loppujen lopuksi. Ja muutama mie tiedän niiden paikan jo, koska tää pointtaa sitten ulos tuolta videoista niitä. Mutta kaiken kaikkiaan kyseessä on mahtava luomus Infinity Wardin tuottavaa loistavaa Call of Dutya. Tämä vanhemmat kodit on kyllä enemmän mun mielestä nämä toisen maailmansodan liittyvät. Jotenkin niissä tunnelma on tehty paljon paremmin kuin tässä, vaikka tässäkin nämä Cinematic-kohtaukset oli kyllä erittäin hienoa, kun tuo loppu, niin dramaattisen Captain Pricen kuolemaan se päättyi. Ja lopulta Sakaevi kuoli tän oman kaverin kädestä. Mutta jos mietitään tulevaisuutta ja ihan lähitulevaisuutta, niin vieläkin saa ehdottaa jotain pelejä, mutta viime kerralla unohtui vaan mainita siitä, että kannattaa ehdottaa mieluummin jotain skifiä. Ja skifistä on todellakin monta genreä, että on strategiaa, on FPS, on naksuttelua, on tasohyppelyä, on kaiken muista, että jos on jotain mielessä, niin kannattaa ehdottaa. Joku ehdotti Mass Effectia moneen kertaan, sitten Deus Exia sun muuta tämmöstä, niin kaikki on kyllä korvan takaa. Mutta siitä pelaamista ei saisi kumminkaan tulla mitään älyttömän pitkää. Tästä Call of Duty 4 mun mielestä oli yllättävän hyvän pituinen, eli se oli joku varmaan joku 27-28 osaa toisinen YouTube yhteensä, että mun mielestä ihan hyvä määrä. Koska siihen nähden, että tämän yhden videoiden tekeminen saattaa kestää 3 tuntia. Siis renderointi semmoset 2 tuntia pelkästään ja sit se upoili vielä toisen tunnin, että about 3 tuntia. Siksi nämä videoiden uploadaminen on niin hidasta, paitsi jos mä aloittaisin tekemään totta kai vähän huonomman laadulla. Mutta mä oon niin nirso ja haluan tehdä HD-laatua sen YouTubeen, koska se on mun mielestä paljon hauskempi katto, vaikka tässä pelissä on ongelmia sen pyörityksen kannalta, koska vaikka mä pystyn pelaamaan kunnolla peliin, niin sitten renderoinnin jälkeen sen peli näyttää, tai se kuva näyttää, että peli pätkisi. Tästä ei kumminkaan ole kysymys, vaan se johtuu siitä ihan renderoinnista. Mutta tää peli on tässä. Ihan kokonaisuudessaan mahtava kokemus. Ei mahtavin, mutta mahtava silti. Hyvä peli. Vielä parempi totta kai netissä saavutusten kerran. Kaikkien muuten, mitä siellä pystyy pelata. Jatko-osasta Modern Warfare 2. Mä en tule tekemään mitään pelailua, koska... tää renderointi kestää niin kauan, niin mulle kärsivällisyyttä löysi siihen. Mutta kumminkin, jos joku haluaa testi tehdä siellä, niin tehkää ihmeessä. Varmasti saatte uuden supin siitä ja ilmaisen semmosen. Mutta mitäs muista peleistä sitten?
koitetaan jatkaa Heroes 5 totta kai, siitä on 50% menty läpi nyt. Toivottavasti vielä tämän vuoden loppuun päästään sekin läpi. Sitten tois... no, eikö siinä kaikki sitten tokki? Melkeinpä. Voisin kohta aloittaa sitten uuden pelin. Katsotaan mikä se on. No, Far Cry tietysti on vielä jäljellä, mutta eiköhän sekin jossain vaiheessa sitten loppujen lopuksi päästä läpi. Tämä oli tässä. Toivottavasti viihdyt seurassa. Toivottavasti oli sen arvoista katsoa näitä videoita, ainakin tämän pelin kohdalta. Se on siinä. Hyvää joulualkua ja amerikuittaa. Bye bye.